Hän, pieni, äiditön tyttö, etsi rakkautta. Kulki sylistä syliin ja kylistä kyliin. Menetti jokaisen, johon kiintyi. Laulu yksin pysyi luonaan, loppuun asti. Pariisin varpuseksi häntä sanottiin. Pieni olikin mitaltaan, mutta laulunsa ulottui pilviin. Mitään katunut hän ei. Tummat sävyt elämän, sanoiksi puki hän ja lauloi kauniin sävelmän. Yhä tänäänkin soivat laulut Piaffin. Yhä tänäänkin kaduilla Pariisin.